Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olette huomannut, että tässä on vähän ollut katkonaista näiden videoiden laittaminen. On ollut teknisiä vaikeuksia vähän Pirunkelkko-podcastin kanssa ja on ollut muita kiireitä. Mutta nyt tulee uutta videota. Ennen kuin päästään päivän aiheeseen, niin muistutan vielä, että ensi viikonloppuna on sitten harmonikkaristeily. Ja ainakin viime viikolla oli vielä A-paikan hyttejä jäljellä. En tiedä mikä tilanne on nyt, mutta jos vähänkään kiinnostaa, niin nyt sitten kannattaa viimeistään soittaa sinne Harmonikkaliittoon ja kysellä paikkoja. Tänään me käsitellään Diskantin sormioita, eli viisirivisten näppäinharmonikkojen Diskantin sormioita, ja käsitellään niitä erityisesti siitä näkökulmasta, että miten eroaa Diskantti, tasakahva ja sitten porrastettu harmonikka. Niissä on eroja. Aloitetaan nyt vanhemmasta päästä. Ja tässä meillä on tuolla mun hyllyssä oleva Hagströmin vanha peli ja tasakahvainen. Ja tässä tasakahvaisuus tarkoittaa sitä, että tässä on yksi levy ja kaikki näppäimet ovat samalla tasolla. Ja aika usein näissä vanhoissa niin on tehty sillä tavalla, varsinkin näissä ihan vanhimmissa, että kun painaa näppäintä, niin se vastike siellä myös painuu alas, mutta vähän eri tavalla kuin näissä nykyisissä soittimissa. Eli tässä menee vain yksi pitkä varsi sitten tänne. Eli tämä näppäin, mistä mä nyt painan, niin se metalli, mikä siellä menee, niin on aivan samassa metallissa kiinni. Ja sitä aiheutuu se, että nämä ulemmat rivit on kevyempiä soittaa kuin nämä sisemmät rivit, mitkä on sitten jäykempiä. Eli siinä tulee tämä vipuvoima sitten huomioitavaksi. Toinen semmoinen selvä, hyvä asia, mitä katsoa, on tämä jako. Näissä tasakahvoissa on erilaisia jakoja, ja mä tarkoitan tällä jaolla sitä, että miten näppäimet menee suhteessa toisiin näppäimiin. Ja erityisesti tässä nyt huomioisin, että jos otetaan vaikka ykkösriviltä ääni, toi A-ääni tosta noin, tässä huomataan, että tässä on ruotsalainen näppäinjärjestelmä. Ja se A-ääni onkin täällä 4. rivillä, eli tässä menee niinku suoraan tällä tavalla. 3. rivi menee vastaavasti ikään kuin 2 rivin yli, ja sitten se kohdistuu siihen. Jos mä otan vaikka sointu, niin ihan hyvin tonnistuu tuosta, no ei siinä mitään. Mutta otetaan toinen esimerkki tasakahvaisesta. Tässä meillä on 20-luvulta soitin. Ja katsotaanpas nyt sitä, miten tämä ulkorivi nyt menee. Tässä on taas eri näppäinjärjestelmä. Tässä, jos mennään tänne naapuriin, niin se ei menekään ihan kohti suorassa alaspäin. Siinä kyllä löytyy 3 näppäimen linja, ihan suora viiva, mutta tämä itse ääni menee tänne vähän sivuttain ylös. Eikä hieman erilainen. Vastaavasti täältä sitten menee ihan pikkasen tänne vinoon, eikä suoraan. Se on semmoinen ihan mielenkiintoinen ero. Enpä tiedä nyt sitten, että vaikuttaako se miten soittoon, että ehkä pikkasen. No, pitihän muuten tietenkin testata, kun rupesi tulee mielenkiinto, mutta kyllä se vaan, että se jako on sama kuitenkin. Elikkä sointu on aivan samantuntuinen kuin tuossa. Mittasuhteet, niin kuin vaikka tämä kvintti, on näissä 2 soittimessa aivan samanlainen. Jos sitten mennään näihin vähän uudempiin soittimiin, nyt 60-luvulla, niin tässä huomataan, että menee pikkasen sivuun, että löytyy nämä 3 näppäintä ikään kuin samassa suunnassa. Porraskahvoissa on myös se, että totta kai täällä on nämä porrastukset, eli 5. rivi on korkeammalla kuin sitten tämä 1. rivi. Tässä sitten niin kuin oleellista on myös tuo sisällä oleva mekaniikan muutos, eli nyt meillä onkin 2 erillistä metallitankoa tuolla sisällä. Eli meillä on yksi tanko, mikä on se päävarsi, menee läppään asti täällä näin, ja tämä sitten 4. rivi ja vastaavasti 5. rivi sitten linkittyy tähän pääriviin, eli siellä on lyhyemmät varret. Ja tämä tekee sen soiton hieman kevyemmäksi sitten täältä sisäriveiltä. Totta kai tässä on sitten omia huonoja puolia, sitten jos ajatellaan niin kuin vähän miten se rakenne on tehty, mutta koneiston kuluminen on yksi semmoinen, että saattaa tulla välystä, että näppäimet liikkuu ylös-alas, 4-5 rivit siis, ylös-alas ilman, että mitään tapahtuu. Tässä nyt sitten tämmöinen editoimaton kuva, mutta kuitenkin tämä löytyy tuolta aikanaan, kun tutkin Viipurin harmonikkatehtaan, eli soitintehdasyhtiön
tietoja ja tämmöinen tuli sitten sukukuvissa vastaan. Ja tässä nähdään tämmöinen 30-luvun harmonikka, poikkileikkaus. Ja tämä on sitä aikaa, kun Nestor Kukkola on tutkinut sitten tätä rakennetta ja miten omia haitareita rakentaa. Tässä on varmaan oma prototyyppi tai italialainen soitin halkaistu tai jotain vastaavaa. Tässä nyt näkyy tämä poikkileikkaus aika hyvin. Siinä mielessä, että nähdään, että on nämä päärivit. Eli ylhäältä, jos katsotaan nämä rivit 1 ja 2, ne on pitkät varret tuohon puukampaan, missä tuo jousi näkyy, ja siitä sitten menevät tuonne läpille. Ja sitten 4. ja 5. rivi on tuollaisia lyhyempiä varsia, mitkä sitten tulevat linkittyy tuollaisella pienellä vivulla sitten tuohon alumiiniin. Toki nämä vanhat on vähän huonoja siinä mielessä, että se on niin kuin, se alumiini vaan nyt sattumoisin kuluu siitä, kun sitä soitinta soittaa, eli se ei ole mikään autuaksi tekevä ratkaisu tuo. Ja tässä nyt sitten tuo 3. rivi on myös näköjään akseloitu tonne toiselle akselille, eikä tuohon primääriakselille. Jos tämä olisi nyt se tasakahvainen soitin, niin tuolta olisi vain yksi akseli käytännössä, eli ei olisi tuota linkitystä ollenkaan tehty. Ja tästä nyt itse asiassa nähdäänkin, että tämä soitin on nimenomaan porrastetulle harmonikalle tehty. Toisen esimerkin mä otin tästä Kouvolan harmonikkatehtaan mainoksesta, missä esitellään Airsaftia. Ja se Airsafti on tässä nyt numerolla 1, mutta nyt itseäni kiinnostaa tässä tämä nimenomaan, mitä on sen yläpuolella. Eli toisin kuin näissä tasakahvaisissa harmonikoissa, missä usein tämä jako ja sitten myös kiinnitys on tehty puuta vasten, eli on puukampa, niihin tehdään koloja ja niihin kolojen väleihin tulee sitten nämä alumiiniset näppäinvarret. Jossakin vanhoissa myös on ihan messinkiäkin. Mutta sitten myöhemmin, sanotaan, että siellä jossakin 50-luvulla sitten enemmän varsinkin, niin rupesi sitten mekaniikka muuttumaan ja tuli näitä metallisia laakeripukkeja. Näissä Kouvolan peleissä on yleensä 5 niskanaulaa tai akselia, minkä varaan nuo näppäimet sitten on laakeroitu, mutta italialaisissa peleissä on yleensä 2. Ja Kouvolan peleissähän ne menee sillä tavalla, että ne menee vähän siksakkia, että ei ole ihan koko matkalta, sen akselin matkalta nämä messinkiset akseloinnit ei kosketa toisiansa. Italialaisissa soittimissa ne menee taas ihan vierivieritystä, eli tulee tämmöistä sivuttaistukea myös sitten naapurista. Ja italialaisilla yleensä tämä varsinainen laakerointipukki sitten on yleensä alumiinia. Ja sitten, koska se alumiinion osuus on niin vähäistä siellä, niin se on ihan ok materiaali, ei pääse kulumaan. Mutta tässä Kouvolan versiossa niin alumiinihan ei ole ollut vaihtoehto. Jossakin tosi halvoissa neuvosto- tai sitten DDR-peleissä saattaa olla myös alumiinia koko tuo laakerointi, pienoharmonikoissa erityisesti. Tämmöinen video tällä kertaa. Yritän ehtiä tekemään ensi viikoksi myös videon sitä odotellessa ja siihen mennessä harmonikkaristeilyllä juhlineena näemme. Moi moi!